Toimintakyky, se ei nyt paras mahdollinen tämän testin kannalta ole. Se ei tarkoita sitä, että se muualla voisi toimia. Mutta sitä kuitenkin on, mutta se menee miinuksessa pieni. Eli se ei ole aina järkevää sen toiminta kelkalla pimeässä hyökkäyksessä. Et kun kelkankin hän jo kerran nollas, sit hän otti se uudestaan uhaksi. Terävyys, miten se vihamielisen ihmisen suhtautuu. Se pitää silmän tiukasti, sit kun tulee tarpeeksi lähelle. Antaa selvän merkin, että hän väistää tuossa ja kaverin näköä. Eli se on pieni, ilman jäljellä jäävä hyökkäyshalu. Puolustushalu. Siinä hän menee sun taakse ja odottaa sieltä, että sä selkeät tilanteen. Eli se on miinushaluton. Taisteluhalu. Se on sen koiran vähän niin kuin moottori. Eli se on +2 kohtuullinen. Ja hermorakenne +1 hieman rauhaton. Sen jännittyy tässä testin aikaa ja joitakin asioita jännittää vähän liikaa, mutta kuitenkin se koko itsensä, ettei sen hermot ole mitään miinuksen puolella pitäisi pistää. Ja se mikä on sen yksi, kun sillä on sitä taisteluhalua ja sitten sillä on noin paljon temperamentti, niin kun sä sanoit, että se on sun harrastuksessa niin tosi kivaa, mitä temperamentti on, ja sitä startteisiin, jos sulla on taisteluhalu, pärjäätte siellä ja se nauttii. Eli se on +1 erittäin tiukasta. Se, että agility on siitä kiva laji, että jos koira kestää telineet ja tommoset, niin siellä ei tule mitään muuta uhkaa. Eli tää on koira, joka ei tykkää uhasta. Minkä se ottaa uhaksi, se ottaa sen ihan tosissaan. Se antaa jonkun verran jo itse ja tekee jos häiritä, jos ottaa jonkun uhaksi. Eli se on -2 pehmeä. Sitten hän on sitä mitä kuuluu. Eli +3, hyvän tahtoinen luoksettava avoin, se on kaikkien hyökkäyksiä ja kaikkien jälkeen reilustikin kohtaa tyytyväinen, että jes, ollaan kavereita. Ja laukausvarma. Pluspiste tuli 116 ja sitten oli pehmeys, puolustushalu ja toimintakyky, niin sieltä tuli yhteensä 32 miinus, loppupiste 84. Ja tää rotuhan ei tarvitse mitään hyväksyttyä eikä hylättyä. No, juu, kulta pieni. Olet. No, pehmeys oli kyllä vähän yllätys, mutta ei meillä ollut mitään uhkia tuolla. Joo, mutta sä näit varmaan itsekin, että siellä oli toi kelkankin se uudestaan otti sen uhaksi. Se oli sen kerran jo selvittänyt. Yhtäkkiä se tulikin uusi uhka. Tuommoista tilannetta on koskaan ollut, niin se joo. Tietää, että... Juu, ja se, se on normaalia, missä niitä tuu. Se on meidän onnistunut. Se on ihan kiva agility. Samahan se oli toi erikoiskoe, oli toi haalari, niin sä joudut sitä avustamaan, että se uskalsi tulla sinne. Se vaan on. Joillakin ei. Taistelutahto se on mikä tässä auttaa ja temperamentti, että sä et edes näe sitä nimenomaan. Et kun sitten niin äkkiä ei tullut tämmöstähän tietenkään, nyt ei ole joka päivä näin paljon paineista, mutta silloin se johti, nyt nähdään ne ominaisuudet. Mutta agility